Ahas, mitä ollaan menossa tekemään? Hyppäämään. Joo, jännittääkö vielä yhtään? Jännittää. Joo, vähän pitääkin. Kyllä. Ei tää muuten mikään ekstreme kokemus olisi. Vielä fiiliksillä. No niin, all right. Anna! Mimmoista se oli? Ihan loistavaa! Kannatti lähteä vai? Kyllä, ei voi oikein sanoin kuvailla tätä fiilistä. Ihan mahtavaa. Hei, onneksi olkoon ekas laskuvarihypystä. Kiitos! Yes. Onneksi olkoon. Kiitos!